Moikka kaikille, mä oon Gustavsbergin Jutta ja mulla on nyt sulle kuule tärkeää asiaa. Nimittäin nenäpäivä lähestyy ja mä oon tällä viikolla täällä Pirkanmaan alueella sitten nenäpäivän virallinen somettaja. Ja mä haluaisin nyt herätellä sua pikkusen semmoisella asialla, että maailmassa on valtavasti ihmisiä tuolla kehitysmaissa, ketkä oikeasti näkee nälkää. Ja mitä me näistä täällä hyvinvointivaltioissa sitten tehdään, niin mehän syödään ja ähmitään itsemme ihan hirveeseen kuntoon. Ja nyt mä toivoisinkin, että sinä kantasit oman kortes kekoon ja osallistuisit nenäpäiväkeräykseen. Tuossa on linkki suoraan sitten alla, missä voit muutamat roposet sinne lahjoittaa. Ja jos sä väität, että sulla ei ole varaa siihen, niin mä sanon, että höpö, jätä se megamättö hampurilaisateria tai jättikokoinen sipsi tai karkkipussi syömättä, lahjota ne rahat tähän erinomaiseen tarkoitukseen, niin teen minäkin.